Pelaamisessa parasta on siitä, että voi kilpailla niin käytännössä Suomessa rajattomasta ja jossain alueessa pyörii joku kilpailu. Hälästä. No, siinä onnistuu ja epäonnistuu, niin se on hauskaa. Kun meillä on seurassa ollut aina silleen, että keilaaminen on hauskaa, epäonnistuu tai onnistuu. No, nythän mä olisin pallot ja osittain tätä kilpailua varten, osittain myös silleen, että olisi silloin tällöin käydä sitten keilaamassa. Voi kehittyä kuitenkin vielä 43 vuoden iässä, olen saanut tällä kauden uran parhaan tuloksen. Mulla ei nyt sellaisia hirveän isoja tavoitteita, kun tämähän on ihan vaan niinku harrastus mulle. Mutta heillä on mestaruus, se on ehkä se suurin, ja sitten nämä on sitten toisen kisat, mistä niinku voittaa sitä mestaruutta kaipaa. No, pidemmän ajan tähtäimet vaikka tuonne seniorisarjoon 50 täyttä, niin sitten jos sieltä sinne kerkii vielä harjoittaa. Ehkä mahdollisesti ensi vuoden AKT taisi olla, oliko se 30 vuotta sivulla kisaa. Ei mulla oikeastaan mitään, mä vaan harrastan hyvikseni sitä. Ja käyn näissä AKT-SM-kisoissa, nehän pitää aina voittaa. Tai yrittää voittaa.